tasatyöntöhän nyt niin on nostanut päätä vuosi vuodelta entistä enemmän, että pitkä matka Iidosta, sieltähän se on lähtöisin, mutta nyt myös niin vuodimatkalla heitetään tasuria enemmän. Eli nyt heitetään tasatyöntöä paljon, että liikutetaan nousu. Se on kilpahiihtoa, mutta nyt jos mietitään sitä kuntoilijan pitkän matkan hiihtäjän suksen profiilia, niin tuota, nyt on tasaisen suksen erikseen. Ne poikkeaa sille, että ne on vähän matalampia ja ne on etu, mikä tasaisen suksen saavutetaan. Se on ylämäki herkempi hiihtää. Mikä tarvitsee korkeat laadit. Talamäkiliukas suksi kyllä on, saadaan pidetty suuria eroja, mutta ylämäessä tulee tasaisuuksilla eroja nyt. Että se kulkee herkemmin. Toki se joutuu työstä ihan samalla lailla. Sitten maito appo putittelee reittejä ojentoja sillä samalla lailla. Elikkä tuota, niin sanottu likaisen ja märän lumen pohja, transparenttipohja. Peltonen käyttää tällaista punapohjasta, rostirinnan valkopohja, visterinä keltapohja. Hyvin pitkälti samat materiaalit näistä. Elikkä likaa hylkyvä pinta ja kosteutta hylkyvä pinta normaaliin muista pohjaan verrattuna. Mites karvasukset? No karvasukset on nostanut päätä nyt viimeisen 5-7 vuoden aikana, että karvasukset on aika huoltovapaa. Ja karvasuksen paras toiminta-alue silloin, kun latu-ura on niin kuin hyvä. Sitten jos on irtolunta, niin siinä se ei välttämättä ole parhaimmillaan. Se karva on hyvin aggressiivinen, se tökkää vähän siinä. Että se siteensiirtomahdollisuus, mikä sitten tuota eteenpäin sidettä siirtää, saadaan pito-ominaisuuksia parannettua. Jos on taas liian aggressiivinen pito, sitten sidettä taaksepäin, niin silloin tuota saadaan herkempi siitä suksesta. Hiotaan suksia kuntoon ja hiotaanhan meillä kolmivaiheen, eli vanhojen naarmujen poisto, pohjan oikaisu ja viimeksi ajetaan kuvio. Sen jälkeen suksi pistetään tänne termoboksiin, missä on vähän suksia edessä. Se on 6 tuntia termoboksi, eli siellä tehdään tämä suksien pohjustus. Sen jälkeen annetaan suksien jäähtyä ja sen jälkeen tehdään kelivahos ja normaalisti raudalla raudataan parafiinipohja, annetaan jäähtyä ja siklataan harjaa. Tässä on meidän testikalusto, me tehdään kivitestiä, kuviotestiä, timanttitestiä. Tässä on yksi esimerkki Fischerin suksesta. Ja tätä suksia on hiottunut jo varmaan se noin 20 kertaa, että kyllä tää vielä on hiontavaraa. Joo. Et tuolta perästä alkaa vähän loppuun, mutta erittäin hyvässä kunnossa, että pystyy hiihtämään. Kyllä. Hiihtää vaikka olympialaisissa tällä vielä. No niin, kiitos sinulle Kimmo paljon. Kiitoksia. Vihjeistä. Joo, no niin. Moi.